One girl kysyy, me äänestettiin sinua, joten missä on hernekeitto ja hyvä leipä? Ai niin joo, minun robottikissani ei ole vieläkään saanut hänen luvattua elektromagneettista kyrpälöä. No, kissoille ei voi laittaa sitä elektromagneettista kyrpää. Se oli vain niille roboteille, joo. Puukki voi tuoda hernekeittoa ja hyvää leipää. Tosi hyvää leipää, muori on itse tehnyt, jos te haluatte semmoista. Joo, mutta hieno referenssinen kysymys. Pukki tykkää näistä. Tripa, kysymerkki, huutomerkki, kysyy, tykkääkö Pukki leikkiä Genjiä? Joo, Pukki tykkää leikkiä kaikkia maailman joo. Joo, Pukki tykkää välillä mennä juoksemaan ulos ja hyppimään. No ei ehkä silleen. Anni Vainikka kysyy, oletko itsesi mielestä paras Overwatch-pelaaja? No totta kai! Pukki ei ole mennyt niihin isoihin turnauksiin, koska kun Pukki saa käyttää taikaa, niin Pukki voisi vähän kusettaa ja voittaa tahallaan, niin Pukki antaa muiden nauttia siitä ilosta, mutta Pukki on paras. Emir Gull kysyy, ostaks mulle Pleikka 4 ja Overwatch? No jos olet ollut kiltti. Niin eipä siinä mitään sen hauskempaa. Joona 14, The Hedgehog, Sonic! Mikä on Pukin mielipide uudesta Overwatch-herrasta Moirasta? No, tästäkin Pukki on jo puhunut. Tosi kiva. That Frog Boy kysyy, jos Pukki olisi jokin Overwatch-hahmo, niin mikä hän olisi? Ehkä ulkonäön perusteella Pukki olisi Tobjernö, koska on partaja. Pukki aika lähellä Ruotsia, yeah. Mutta Pukki ei kyllä, Pukki on tosi pitkä. Niin Pukki ehkä voisi olla Reinhardt, muskelia, lihaksikas, yeah. Voisi Pukki olla myös Zarya, silläkin on, niin se on nainen. No, mutta joo, jokin, mutta joo, jokin niistä. Janne BVB kysyy, Pukki, voitko pelaa TF2-kosta? Ehkä joskus joo, jos te haluatte katsoa. Mutta nyt oikeasti taas tai kyllä ehkä Pukki voi siihen joskus tehdä yhden videon, jos te haluatte nähdä, kun Pukki pelaa, mutta jos te tykkäätte enemmän Overwatchista, niin Pukki ehkä enemmän sitä, mutta Pukki voi näyttää tai testaa, joo.